Kursti Manner. Ja ne kysyy, että osaanko mä freestylaa. Ja kuule, en osaa. Freestylaa silti. Katsotaan. Koittaa, että osaanko mä hoitaa tää freestylamisen. Tulkaa moikkaa. Voisiko jotenkin joku meikä vaan motivoida? Tervetuloa moikkaa, jos on meikäläisen kotipoika. Raumapäi tuli näille paukapäilisken järke kallon niin, että ne vitut traumat jäi. Ja mitäs sitten muuta tähän väliin kävi? Miten kävi nämä räpit? Eivät ole häviä. Enkä mä hävi niinku joku vittu taikuri. Mä oon taituri enkä laituri enkä vittu tiedä mikä aituri. Mut silti räppää ja rimmaa ihan minkä tahansa sanan. Vaikka mä tiedän mitä se tarkoittaa. Mä olen motherfucker. Mä haluun vetää vasillisti. En mä tiedä, mut siitä huolimatta mä yleisesti villitsen. Ja kuunnelkaa suurella tunteella heitä maailman paskimman murteella eli raamalla. En osaa raumakieltä lainkaan, en mä tiedä, mutta mä pistävää vittu semmoista siedettävää raitaa. En mä tiedä siedäks lainkaan, enkä mä tiedä lainkaan, et onks mun täällä paljonkaan aikaa. On jo vuosi takana päin, en mä tiedä, mut oikeesti mä vaan tulen ja sanat räin. Ja ihan sama jos ei kukaan vaan kattele, Kursti mä noisin joka täällä vaan nakkelee, en tappele. Ja Happavi sano kettu. Mulle irto tänä iltana pari ketkuu, eli keppanaa. Ei kuka käytä siitä sanaa, en mä tiedä, mulla ois vittu heppavaa. Mä teen pizzaa ja nekin on salamina paikalla. En mä tiedä, kun mä teen pizzaa, että siinä aika ei levaa. Mulla on aina kivaa, vaikka masentaa. Jos masennus on päällä, mä hoidan sen asenkaan. Siitä vaan pää läpi. Mitä mä täällä hääräsi. Ja mä oon niin reikäpäin, ei auta enää lääkäri, mä tarvitaan paikalle parsimman räätäli. Ja kuuntele, että biitti taas alkaa ja siitä tulee taas jotain mahtavaa settiä, eli semmoista saakaa. Ja ihan selle haavaa, toisin kuin pessä pallossa. En mä tiedä, eikä mulla ole edelläkään mitä tarjota. Tai en mä tiedä, mä siitä voi päättää teidän puolesta. Jos sä tykkäät tästä, niin huuda se koko Suomella. Mut mua kiinnostaa ainoastaan raumalaisten mielipiteet. Ihan vittu sama, mä meen. Ihan miten. Mä meen vaikka saatana metrolla tai taksilla. En mä tiedä, onko se peipe tulla mukaan matsia. En mä uhkaile naisille. Tai jos ne tulee mun päälle ja hyökkää, niin mä sanon, että vain silleen. En mä sano siihen mitenkään vastaan. Aina vaan saatana, että asukkaista hettiin tulee tänne ja keitä pastaa. Ja sekin on varmaan yli kypsää. Mä koitin kokata vähän aikaa. No se oli hyvä yritys, man. Ei tässä ole mitään vitun järkeä lainkaan. En mä tiedä miksi mä laitan tämmöstä raitaa laikaa aika lailla. Mä haluun sairaalla paikka ja olla siellä aina vaan. Koska hoitsu tulis pitämään musta huolta. Kerrankin joku pitäis teikäläisen vittu puolta. Ja mitä paskaa mä vaan puota. Rauma tulee, Kursti Manner näyttää, että mitä sitten. Ei vittu tästä on mitään. Pitäisikö tää julkaista? Ei millään. Julkaisempaa kuulemma silti. Mut sä tiedät, mä on vitu aina hereillä kun sä pilkit, niin vaan. Mä olen motherfucking pilkeet sä Suomi rapissa ja sä sanoit hip hei. Vittu sä käärin tippejä, tipsejä, poltella spliffejä. Mä kerällen niitä vittu masseja sanoin, että niin hei. Meillä on vähän eri elämäarvot. Ja sä mietit mitä elämä vie sulta, mä mietin mitä elämä tarjoaa. Jotain semmoista en mä tiedä.